Oikein paljon tervetuloa Trollinaattori täällä. Tänään mä ajattelin tulla niinku kuvailemaan vaan nyt tämmöstä taas tilannekatsauksen tyyppistä. Ja lenkillä niinku on, että tämmöstä sittiin. Ja mä en nyt tiedä, että mitä tässä videossa tulee tapahtuu. Mikä vittu tuolla? Tuo takaa. Tuo takaa joku. Vittu. Mitä helvettiä. Hyi vittu, se on semmonen pelle. Tän vittu äkkiä. Hyi vittu, se tulee perään. Hyi vittu. Hyi vittu. Hyi vittu. Vittu mä snappaa äkkiä. Hyi vittu. Hyi vittu. Vittu mä lähden. Tuossa. Vittu ne on tullut Suomeen nyt. Vittu mä käyn hakkaassa. Kyllä mä vittu osaan jotain taistelua vittu. Hyi vittu. Hyi helvetti. Toivottavasti ei käänny nyt tänne sitten. Hyi vittu. Hyi vittu. Hyi vittu. Ei vittu. Hyi vittu. Tuo vittu. Antakaa vittu. Juu, eli tää oli tämmönen sketsi me tehtiin tosiaan, että ei täällä, okei, no pellejähän on ihan vitusti täällä, mutta vittu zoomaa. Okei, eli sit me tehtiin Iikiksen kanssa tämmönen pränkki, että tää on nyt niinku, sopii tähän aika hyvin tähän aihevideo, eli pellet. Me mennään kuvassa tonne sisälle nyt, koska täällä on ihan hirveä kylmä ja yes. Okei, meno. Oikein paljon tervetuloa, se on Trollinaattori täällä. Oikein paljon tervetuloa, se on Trollinaattori täällä. Tänään puhutaan pelleistä. Ja että okei, niitä on nyt tullut Suomeen, Salossakin, missä minä asun, niin on tuolla aika lähellä ollut pellejä. Ja niinku äskenkin näitte, niin oli ihan tosta takapihan lähellä, niin oli ollut vähän pellejä tosiaan. Ja me tehtiin tämmönen video, että juu, älkää olko pellejä, se on varmaan tää pääpointti. Mutta kun se on vähän tylsät, jos vaan sitä hokee siinä. Mut niinku me tehdään tämmönen vähän special editioni tästä, eli Joo, mut hei, tosiaan nyt tuli innostut vähän video, kun tuli aihe, ja tää on trendikästä nykyään tää. Siis tää on nyt niinku trendikäs niinku YouTubessa, kaikki kattoo kaikki pelleaiheiset videot, niillä saa näyttökertoi, that's why I do this. Sillä saa Niin, mutta nyt mennään siihen asiaan. Kato, tehtiin YouTube-massia toi eka minuutti. Ja joo, eli siis yksi jätkäni oli kuulemma hypännyt parvekkeelta, kun se oli säikähtänyt pelleen. No siinä ei kerrottu miten sen pojalla kävi. Niin. Että se tietty kans niinku, toki jos parvekkeelta hyppää, no, niin jos se kerroksessa niin on, riippuu, niin. Suurimmassa osassa jossain kerrostalossa se parveke on ihan siinä maatasolla, että sä pystyt astumaan siitä. Tai sit se oli omakotitalon parveke. Ei välttämättä ollut niin korkea. Tämmöstä kaikkea, mut okei, pellet ei oo hyvä juttu, vaikka onkin Halloween. Okei, ne on aika creepy. No siis tosta tuli pikkunen oikea paniikki. Pikkunen oikea paniikki tuli ja. En mennyt niin pelottavaa. Mutta tosiaan, että joo, älkää olko pellejä tietenkään, että vittu me käytiin äsken itse ole pellejä. Älkää olko pellejä. Vähän on pelle koko aika. Niin. Joo, mut Halloween se olisi ehkä ihan ok. Niin Halloweenilla. Mut kunhan ette niinku, miten ne on käynyt niin hakkaamaankin mennyt. Siis niinku pellet ei muutenkaan silleen oo niinku. On toki se niinku se mikä ikinä pellefobia tai se, mutta siis niinku. Pellefobia. Mutta siis niinku ei se silleen se kummasti niinku kauheasti liity Halloweeniin, että niinku. Ja mikä tämän videon pointti on? Älkää olko pellejä, mut olkaa läpällä pellejä, mut älkää niinku menkää randomeit vaan säikyttele pellenä. Niin eli. Kyllä se pelleys on ihan ok, jos te ootte pellejä, mut älkää nyt menkää randomei sentään niinku pelottelee.
Tai älkääkö tuttuukaan menkö. Sillä lailla, että te ette paljasta itten. Tokihan te siis voitte varmaan kävellä kadulla pellemaskit päässä. Eikä Niin, siinä mutta- nyt kauheasti mitään ollut. Niin, mutta sillä lailla, että niinku lähtee niinku pelottamaan. Tollain on. Jos sä tolla tavalla. Niin tollain niin. Ei. Mitä? Hui. Tässä on nää Ivari. Laittakaa oikeesti nää lakanat sitten niin. Joo. Joo, älkää olko pellejä niinku pelotusmielessä. Voitte olla ihan pellejä henkisesti ja näin ja... Mutta älkää niinku pelottelee niinku yöllä varsinkaan. Okei, päivällä jos sä kävelet vaan pelejäsuus jonkun yhden kerran, mutta jos on niinku joo moi moi. Ei tässä ole enää mitään järkeä tässä videossa, kun me selittää samaa. Mutta ei, te ymmärrätte nyt pointin. Ja Niin, ei. peleissä on ihan ok, mutta älkää nyt säikytelkö pienempiä, älkääkä aikuisia, koska niillä on aseet. Niinku pelejä oltiin ammuttukin. Niin. Voisin sitä.